Tönttönen voittaa pallon isännille. Ojala jatkaa paineistusta ja voittaa pallon uudestaan vieraista. Keskustassa on Valtteri. Maali se on hunaja. Sedi nyt toiselle puolelle, sen jälkeen hyvä levitys sieltä. Maali se on. Sedi nyt Koiviston kimpussa, sen jälkeen Tiainen. Pallo maalikulma Koistiselle, joka pelaa vielä aivan ei onnistu jatkamaan palloa maaliin, sitten Pirrosen pudotus ja on mennä jo omaa maalia kohti. Sitten Kauppinen hyvä riisto, hyökkäys päässä, Kauppinen kokeilee ja TPS paine jatkuu ja uusi pallon riisto sitten Ahokas tulee ja pienen jalka Kikan kautta pääsee kokeilemaan omaa ratkaisua. Maali se on hunajata mulle, hunajata sulle. TPS nyt ehkä löytänyt semmoisen flow-tilan tuolla hyökkäyspäässä, kun pallo pelataan siihen. Viander, hyvä löytökeskus. Penitska ei aivan ollut hereillä. Nyt oli ja siinä maali. Sitten pallo maalin eri. Uudestaan Eloluoto. Laine saa vaihdettua toiselle puolelle Westeriselle, joka Maali se on hunajata. Stranski saa Willy Sedinin vaikeuksiin, mutta hyvin kuitenkin TPS nyt käynnistelee seuraavaa hyökkäystä. Eklund. Sitten Koistinen menettää pallon vaarallisessa. Eräviikin nyt pyörittelee hyökkäyspäässä palloa. Helin tavoittelee Vaarimaa, mutta Vaarima hukkaa pallon. Rekse löytää vielä Ahokkaa ja Ahokkaalla. Maali se on. Pallo pelataan vielä Matei Penitskalle, jonka laukaus ja Janne Hoik. Maali se on hunajata mulle, hunajata sulle. Oh.